jossa voimme tuoda esiin nimenomaan positiivisia asioita kaupungistamme, joita onneksi niitähän löytyy paljon. Haluan korostaa, että näiden asioiden ja tapahtumien ei aina tarvitse olla isoja, ollakseen hyviä tai merkityksellisiä. Tehkäämme siis yhdessä positiivisia asioita. Sanoisin, että nimenomaan asenne, jolla asiat teemme, on se tärkein. Juhlavuotta 2017. Juhlavuosi alkakoon. Pitkä pöytä oli katettu kuninkaalle ja kuinka ne runsaat ruoat, ne oli tällaisissa hienosti valmistetuissa puuastioissa. Ja tämä Pietilan talo tarjosi vielä kuninkaalle sitten yösiä. Täällä oli turvalliset merireitit saarten suojassa, hyvä satama, jossa paljon vettä ja ennen kaikkea tämä paikallisten asukkaiden halu saada tällainen, että perustetaan kaupunki. Eläköön! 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 Laivaa ja aika vei junan pois. Taas raiteet näyttävät yhtyvän, haikeutta siinäkin näen. Sun rannoillesi istumaan, meren tietä pohtimaan. Tuskin on se vahinko, sun on tuttu aurinko, kun mä lähden sinä jäät. Kun jäät lähtee sinä alat elämään. Tyhjältä näyttää, moititaan elämää. Liikaa puuttuu, souksitään, mielletään. Kiire on, tietääkö nyt kukaan mitä etsitään? Sun